Olenpa hämmästynyt. Olenpa hämmästynyt. Ketähän täällä nyt? Aivan. Todellakin. Siellähän ovat meidän ystävämme kaikki. Niin kuin ennen vaan. Onks tää nyt kypsä? On, on. Ai. Tulispa haju taas tähän kuvaan. Ja nyt kuvaan. Me ruvetaan syömään. Todellakin olispa haju ja maku mukana tässä videolla. Kyllä se on nyt pitää näyttää. Väri on kyllä hyvä, että kypsä sen on täytyy se olla. Nyt odotellaan vaan sitten mitä muuta tuodaan keittiöstä. Sieltä on vielä ottanut siitä säännöllisestä kuusenlappasta kuvaa, se siltä täytyy olla. Joo, se puuttuu vielä, se täytyy kuvata. Oi, oi. Voisiko siirtää pois pullon edestä, kun tuli juuri... Ja maha! Maha pois edestä. No niin! Joo nyt! Mitä? Ei. Tän jälkeen tommoinen. Sitten paskat. Mitäs siinä lukee? Seuraavaksi. Kato. Nätti pullo. Peskeviina. Tää minusta on toutaimen muoto. Ja öljyä ja muita. Joo. Arvaa mitä? Ihania nää on. Tiedätkö, kato hei. Tippa nenä. Joo, siis. Ei se mitään. Minä ymmärrän, että joo. Mulla on ilmikä ongelma. Ihanä myrskyä ja mökkyä. Ja voi takka kuoli ja saunaa. Tämä on